melkein ilmoittunut, että se numerolaskusysteemi ei toimi. Kyllä se toimi. Niin. Ja se näytti ne numerot siis, kenenkä vuoro. No niin, niin. Loukkaantuu, niin
Niin. Se ei kuitenkaan ole niin semmoinen, joo, semmoinen helppo ja hyvä laji. Ja niin kuin mä sanoin esteratsastuskin, niin se on aika vaarallinen laji. Kyllä. Se kouluratsastus, niin se on ihan tuo, kun hevosta pitää niin kuin hallita. Niin, se, niin. Se on ihan toisenlainen, se on paljon semmoinen parempi. Joo. Turvallisempi. Kyllä. Kyllä mä mieluummin satsasin kouluratsastus, jos olisi joku. Joo. Ne on kehittynyt hirveästi ne ihmiset siellä ja niillä on hienoja hevosia ja ne on vaikka mitä. Joo.